Se on niinku pysykö kovalle tuolla. Jos on niinku siellä mennä alaseen, niin se on kuuma. Niin. Niinku taulussa lämpö, se kuustaa sitten ja... Pakko olla tietyt kantteet päällä. Joo, alussa. Ja tämän verran se ketäkin nahkaa. Joo. Niin se on niinku aika lämpöinen mesta olla. Kuinka paljon sillä on vaihteita? Kuusi vaihteita. Sitten tätä pystyy säätämään ABS ja luistoehtoa. Pystyy säätämään tästä. Sitten räppää valoja, jos kaveri on liian hiasukamus eessä. Jotta me ei vie. Niin. Sitten kun lähdetään liikkeen, niin pitää painaa tuo neutraalista ja vaihe päälle. Niin sitten sen jälkeen vaan läpillä ykköstä kutoseen menee vaihteen. Ja kun tuon varikolla, niin neutraalia ja tosta on se. Siinä se rajoitin päällä. Niin. Tarjostat se on se. Kun sä auto pysäytät, niin sun pitää painaa neutraalia, että sä pääst niinku alle ykkösen. Että se pääsee vapaalle. Ja tossa on limitteri, eli tää saa ihan 50 vaan. Joo. Tosta painetaan, niin se menee limitteri päälle. Mikä se? Quite interesting. Who's second? Yeah. Never gonna see. Never gonna see. It's a good show if you like it. Yeah, I like it a lot. One more now, the profile is moving. Okay.
Olipa makea vetää kaksi paalupaikkaa. Jake veti paalun ja mä vein paalun. Ja tässä on tosi makea lähteä kisaan. Edessä on ainoastaan 6 autoa kummallakin meillä ja se on tosi hyvä lähteä siitä starttaamaan kautta ja saa nähdä miten kisat mahtaa mennä. That's why you're getting so much speed down the straight. Minus 13 kids cage. Jeez. Okei, joo. Mitä mä sanoisin? Fuck you. Sitä kohta hyvä.